Sydämellisesti tervetuloa tänne Naisten rahapussin pariin. Tänään puhutaan siitä, että onko semmoiset vanhan ajan kotikutsut vielä in, ja jos on, niin miksi. Ja mulla on täällä ihana vieras, mun rakas kollegani Susanna Huhtiniemi, joka on jo 4. eri suoramyyntifirmassa. Hän on yhteensä semmoisen 20 vuotta työskennellyt suoramyynnin parissa, mutta viimeiset 12 vuotta jo minun kollegana, eli on ollut ilo tuntea, Susanna, sinut jo pitkään. Ihana, kun olet mukana. Kiitos, kun kutsuit. Tämä on tosi ihanaa osallistua tämmöiseen ihanaan keskusteluun. Hyvin tarpeelliseenkin vielä tällä hetkellä. Joo. Miksi olet silloin ihan alun perin aloittanut suoramyynnin parissa? Milloin se on ollut ja mikä sinut siihen niin kuin sai aloittamaan? No itse asiassa, se sanoit äsken 20 vuotta, taitaa olla vähän enemmän, koska minulla on aika aikuinen esikoinen, ja itsehän on siis 25, mutta aikuinen esikoinen on jo ehkä 30, ja olen aloittanut silloin, kun hän oli vauva, ja just siksi, että sain vähän siitä lisätienestiä itselle, kun olin äitiyspäivärahalla, plus se, että pääsin pois kotoa, koska kyllähän se aina helpottaa sitä vauva-arkea sitten, kun äiti pääsee vähän tuulettumaan, niin sen takia olen aloittanut. No vau, ja tänäänhän me puhutaan tosiaan nyt siitä, että pidetäänkö niitä kotikutsuja vielä, eli se on varmaan se, en nyt ole ihan historiaa niin pitkälle tutkinut, että mikä on ollut se maailman ensimmäinen suoramyyntiyritys ja millä tavalla silloin on tehty, mutta kyllähän suurin osa alkuperäisistä suoramyyntiyrityksistä, niin kyllä se on niiden kotikutsujen pitämisestä lähtenyt. Ja mä nyt oikein tiedä, että mikä se olisi sitten se nykyajan sana, ehkä tämmöistä kotikutsut-sanaa ei juurikaan enää käytetä, mutta käytetään sitä nyt tänään tässä, koska se helpottaa ehkä ymmärtämään, mistä me puhutaan. Usein ne on jotain tapaamisia tai milloin milläkin nimellä sit kutsutaan, mutta siitä tämä varmasti suoramyynti on aikanaan lähtenyt, ja yksi ehkä suurimmista syistä on ollut juuri se, että on haluttu uramahdollisuus tai lisätulomahdollisuus, jossa olisi mahdollisimman pienet kulut, ja se on niin kuin se alkuperäinen ajatus. Nykyäänhän on ihan valtavan paljon muita tapoja tehdä, ja monet tekee etänä ja on digitaalista ja vaikka jos minkälaisia tapoja, mutta ei ne kotikutsut mihinkään ole kadonnut, ja mun mielestä yhä edelleen, ainakin näin kouluttajien silmien vinkkelistä, niin kyllä ne on niin kuin ne kaikista myös eniten tuloa tuottavat jutut. Sullakin on ollut, Susanna, liiketilat monta vuotta, ja nykyisin teet pääosin kotoon käsin ja aika paljon just kotikutsuja. Miksi niin? No, tämä oli oikeastaan tosi hyvä tämä tilanne, että huomasin, että ei kyllä niitä enää tarvita, ja vuokralainen tarvitsi sen omaan käyttöön. Niin sitten siinä niin kun silmät aukesi ja me muistin, että kyllähän tämä on ollut aika kivaa. Me tykkään ajella autolla, pääsee tapaamaan uusia ihmisiä ja just sellainen sosiaalisuus. Eli kun on tämmöinen karjalainen nainen, niin myös on ihana mennä sinne muiden luo, tavata uusia ihmisiä. Sitten me tapaan aina jonkun uudenkin ihmisen, kun me menen jonkun kotiin pitää niitä kotikutsuja. Ja kyllä niitä saa kotikutsuiksi kutsua, koska siellä kotona ne pidetään. Ja muutkin tapaa uusia. Joo, totta. Siinä käy myös se, että kun siellä saattaa olla joku naapurin rouva ja sitten on sisko ja kummi tai ketä ikinä siellä onkaan, niin kuin joku työkaveri, niin he saattaa olla toinen toisilleen vieraita, jolloin syntyy taas uusia kivoja tuttavuuksia tai vaikka ystävyyssuhteita, tai sitten ehkä se toinen puoli, että on niin kuin hyvä syy kutsua ne omat tyttökaverit tai lähimmät vaikka serkkujen tapaamisia ja kaikki tämmöisiä ainakin itsellä on ollut, että sitten on niin kuin hyvä syy kutsua heidät luo, kun on vähän jotain ohjelmaa ja siitähän voisit vaikka iltaa jatkaa. Se kerroitkin, että sulla oli eilen viimeksi ollut kotikutsut. Mikä fiilis jäi eiliseltä? No eilen oli aivan tosi mahtavat kotikutsut ja siis ne oli eilen ja puolen päivän aikaa, eli kello 12 aloitettiin. Ja eihän se ole niin kuin minun mielestä mikään pakko olla iltaisin, ja olen aina tarjonnutkin, että mikä kellonaika sulle parhaiten käy, ja just, että tarviiko olla viikonloppuna mieluummin vai sitten viikolla. Ja tosi moni tekee vuorotyötä, ja sitten ne vuorotyöläiset saattaa olla illalla
töissä. Ja toistakin naisista eilen, niin muutama sitten lähti iltavuoroon, niin ne oli niin rentoutuneita ja useimmiten iltavuorolaiset ei oikein osaa aamulla mitään tehdäkään, niin sehän sopii just hyvin tällaiselle hemmotteluhetkelle. Oli ihania naisia ja he oli samasta työpaikasta, niin oli heillä semmoinen mukava yhteinen hetki. Joo, ja varmaan tuohon sosiaalisuuteen myös, että pystyy sitten tapaamaan ihmisiä, että jos on kolmivuorotyö, niin se voi olla haastavaa, että sitten niillä ystävillä ehkä onkin ihan eri vuorot tai jotenkin, että voi olla hankala tavata, niin sitten ihanaa, että pystyy tolleen sitten myös vuorotyöläiset, vaikka sitten keskellä päivää tapaamaan toinen toisiansa, jos silloin onnistuu paremmin kuin ilta-aikaa. No, tuossa mainitsinkin jo, että ainakin omalla kohdallani niin olen huomannut, että tosi paljon paremmin tulee myyntiä siellä kotona. Mullakin on liiketilat, ja jos mulla on vaikka 5 naisen porukka siellä liiketiloissa verrattuna siihen, että me menisi jonkun heidän kotiin, niin se vaikuttaa kyllä myyntiin. Ja naisten rahapussissahan me voidaan puhua rahasta. Mitä sinä olet mieltä siitä, että miten vaikuttaa se paikka, missä ollaan, niin sun myyntiin? Vaikuttaa tosi paljon. Eli siellä tavallaan ne vieraat tulee kylään tälle emännälle tai illan järjestäjälle, mikä nyt hänen nimikkeensä sillä hetkellä on. Ja sitten kun siellä yhdessä tehdään, siinä tulee sellainen läheisyys. Ja sitten minä aina pyydän, että sanokaa nyt jotain kaunista toisillenne. Ja sitten kun he kertovat siinä esimerkiksi just, että no nyt on kyllä just sun juttu, niin kyllähän se totta kai se on parempi, että se ystävä siinä vieressä antaa sen luottamuksellisen ja positiivisen kommentin. Niin kyllä se vaikuttaa. Se vaikuttaa just nimenomaan siihen myyntiin. Että kyllä rahasta saa puhua minun mielestä. Sitä vartenhan me ollaan täällä, eikö vaan? Joo, just näin. Joo, ja kyllä varmaan siinä on jotenkin se rentous, ja sitten ehkä tulee se semmoinen tavallaan myös lupa hankkia itselle jotakin, niin herkemmin, kun siinä on ne ystävät mukana, ja ehkä hekin, että kyllä mä hoidan itseäni, ja sitten voi olla, että no mä en ole hirveästi kyllä, että mut haluaisin, no ehkä mullakin on sitten ihan lupa, ja niin kuin monta tuommoista kulmaa. Kyllä. Ja jotenkin varmaan silloin, kun ollaan liiketiloissa, mikä ehkä suoramyynnissä on sitä harvinaisempaa tapaa tehdä, vaikka sekin on ihan vallan fine, niin sitten kuitenkin, jos ollaan liiketiloissa, niin sitten ollaan aina niin kuin kaupassa. Ja sitten kun ollaan sen ystävän kotona, niin ollaan rennommalla fiiliksellä. Niin ehkä siinäkin on joku semmoinen, mikä vaikuttaa sitten siihen myyntiin. No, aikaisemmin tuossa mainitsit myös yhden, mikä on niin hyvä asia siinä, kun pitää niitä kotikutsuja, että sieltä saa herkemmin uusia tapaamisia, mikä on tietysti aina silloin, kun yritystoimintaa pyöritetään, niin uusi asiakashankinta on hirveän tärkeässä osassa. Ja se, että miten niin niitä uusia asiakkaita saa tietysti aina suositusten kautta ja jos käy messuilla tai näin, mutta kaikista helpointahan se on, jos ne tulee automaattisesti siellä, missä joka tapauksessa sitä työtä tekee. Mitä siellä tarkoitat sillä, että saa kotikutsuilta uusia tapaamisia? No, se on ehkä siinä se asia, että kun siellä mennään sen ystävän luo ja sitten siellä on vaikka kivat tarjoilut ja näin, niin sitten, että minäkin haluaisin pitää tällaiset ja sitten joku sanoo, että no pidä, että sinullahan on niitä kavereita sieltä ja sieltä voit kutsua vaikka harrasteporukasta. Ne yleensä keksiikin ne. Eilen oli just tämä tällainen tilanne, että siinä mietittiin, että uudet kutsut ja sitten joku sanoi vaan näin, että no en tiedä ketä minä kutsun, niin siellähän heti jo tuli muutamalta kaverilta, että no miten se sinun serkku sieltä, että haluaisikohan sekin. Että kyllä se semmoinen ryhmän tuki on siinä myös niiden uusien varauksien puolesta puhujana. Eli kyllä ne kotikutsut tekee sen niin paljon rennommaksi. Ja jos ajatellaan, että siellä on monia ystäviä ja monia ideoita, niin totta kai se niiden ideoiden löytäminen on helpompaa sitten, että minkälaisia kutsuja vaikka pidetään. Joo. Käytät siellä paljon erilaisia teemoja, että onko sinulla silleen niin kuin erilaisia kotikutsuja vai tehdään niissä aina samoja asioita vai pitääkö sama ihminen vaikka niin kuin vuoden aikana useammankin vaikka naisten illan tai jonkun tapaamisen?
No aika usein on ne semmoiset niin sanotut luottoemännät, niin he pitää, mutta on eri porukoita, että ei välttämättä ole ne samat siellä. Ja sitten vähän vuoden aikojen mukaakin, että nyt on just tulossa Halloweenia ja kaikkea tällaista, on vähän erilaiset asiat kuin sitten keväällä tai kesällä. Että kyllä ne vähän teemoittain menee, ja mitä minä tarjoan, niin useimmiten sitä sitten otetaan. Että kyllä se useimmiten tulee minulta se idea, tai sitten minulla on joku 3 vaihtoehtoa, mitä minä tarjoan sille emännälle, ja sitten hän miettii niistä, että mikä se olisi nyt tällä hetkellä. Minä olen pitänyt myös aamukutsuja, että ollaan niin kuin tavattu jo 9. Et siinä on ollut kanssa tämmöinen työporukka, ja halusivat aloittaa päivän sillä, että tullaan sinne aamupesulle kavereiden luokse. Joo, mulla on myös ollut just esimerkiksi eläkeläisporukoita myös, että aamupäivästä, niin sitten hoidetaan aamupesut siinä ja laitetaan ehkä vähän jotain värivoidetta ja huulipunaa, että sitten voi lähteäkin jo vaikka aamupäiväkahville jonnekin tai muuta, että siitähän saa vaikka kuinka ihanan tapaamisen. Kyllä. Ja ainakin omalta osalta täytyy sanoa, että koen, että usein tuommoisilla kotikutsuilla niin jotenkin löytyy myös semmoinen syvempi suhde heti ensitapaamisella niihin ihmisiin kuin liiketiloissa tai kuin etänä tai vaan jonkun niin kuin Zoomin tai muun välityksellä. Et jotenkin siinä, kun ollaan jonkun kotona, niin ollaan ehkä jotenkin enempi ihminen ihmiselle. Onko sinulla samanlainen fiilis? On, ja siitä tulee sellaista erilaista juttelua siellä kotioloissa. Et siinä kun asiakkaiden kanssa keskustelee vielä, niin saattaa olla, että heidän kanssa tulee jotenkin läheisempi fiilis, ja sitten tulee just sitä sellaista pikkusen erilaista keskustelua. Ja voin sanoa, että olen kyllä löytänyt uusia ystäviä itsekin näiltä kutsuilta, että voi olla, että en olisi koskaan tavannut joitakin ihmisiä, mutta just sen jonkun toisen henkilön kautta. Ja niin tiedän, että on kyllä tapahtunut muillekin, että niin kuin sanoin, että siellä voi olla eri porukoita, että on ne eri kaveriporukat, ja sitten ne yhdistyykin siellä kutsuilla, niin löytyy sieltä vaikka kuinka pitkäaikaisia ystäviä. Ja sehän on ihan tosi ihana asia. Joo, ei se aikuisena niin helppoa ole löytää uusia ystäviä tai kavereita tai muuta, että se on varmasti kyllä ihan niin kuin semmoinen, monelle voi olla tosi tärkeätäkin, että kutsutaan johonkin, kun nykyäänhän ei niin hirveästi jotenkin vietetä, ei kyläillä samalla tavalla, niin se, että tulee se kyläilykin siihen, niin kuin, että käydään kylässä, niin se on aika tärkeää. Minä olen itse rakastanut kotikutsuja just sen takia, kun minä olen niin semmoinen sisustushullu ja rakastan kaikkia Suomen kaunein koti TV-ohjelmia ja muita vastaavia juttuja, niin sitten niin kotikutsuilla näkee, mitä upeampia ja välillä mitä ihmeellisempiä asumismuotoja ja ratkaisuja ja maisemia ja vaikka jos mitä. Että niin kuin, tuleeko sinulle mieleen joku semmoinen, niin kuin mikä on ollut tosi mieleenpainuva, niin kuin, ei nyt tarvitse kertoa, että kenen luona ja osoitetta, mutta onko joku semmoinen jäänyt, että vitsi, siellä oli makea pitää? No tollasta en oikein tiedä, mutta oli tosi hauska kerran. Menin veneellä pitämään yhteen saareen ihonhoitotilaisuutta. Ja tukkaputkella, kun siellä mentiin veneen kanssa, niin siinä tuli kyllä mieleen, että tällaista en ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Mutta noiden kavereiden kanssakin voi olla silleen, että ollaan työkavereita, mutta ei ole koskaan käyty toisen kotona. Niin just eilen oli tällainen tilanne, että siellä ihasteltiin jotakin sisustuselementtiä ja aiku ihanaa, että minä en ole käynytkään täällä sinun kotona ikinä, että kiitos kun kutsuit. Että kyllä se lähentää sitten sitä työporukkaakin, etenkin jos on joku uusi tullut töihin, niin kiva sitten hänet kutsua tutustumaan samalla muihin. Joo, kyllä mullekin muutama ihana just mökki on jäänyt mieleen tässä päälle 20 vuodessa on tullut kyllä käytyä aika monella mökillä, mutta niin kuin mökkejä ja sitten just ihania koteja niin on jäänyt kyllä mieleen. Ja sitten toinen, mikä nyt itse viime lauantailta oikein mietin, että voi herranen aika, kun siis eihän mikään pakko ole laittaa mitään 7 sorttia tarjoilua, mutta ehkä se on sitten aina kiva, että kun se kutsut ihmisiä, niin moni sitten haluaa ehkä vähän laittaa. Et välillä joutuu sanoa ihmisille, kun he on vähän silleen, että en mä jaksaisi siivota nyt ja puunata ja laittaa ruokaa tai jotain, että no ei todellakaan tarvitse, että annetaan tämän tekemisen ja hemmottelun ja sen hetken olla se juttu, mutta
mutta niin kuin, että välillä ollaan menty tosiaan, että jotain viinirypäleitä pöytään ja vähän vissyä, että ei tarvitse sen ihmeempää. Mutta sitten onhan se itsellekin ihan mieletön, kun sitten siellä vaihdetaan reseptit ja on vaikka mitä sienipiirakkaa ollut tässä nyt pitkin syksyä ja kaikki niin tommosia, niin se on kyllä kanssa aika luksusta. Kun ei liian usein käy, alkaa muuten näkyä. Ei mahu enää jakut päälle. Mutta onhan toi ihan totta, että tämä on tämmöinen vähän uudistettu Martta-tapaaminen, että siellä reseptit vaihtuu. Eilen oli muuten just tämä tämmöinen, että minkälaista lankaa sinä olet ostanut viimeksi. Että kyllä siellä kaikenlaisia tietoja ja neuvoja vaihdetaan myös sen lisäksi, mitä siellä pääasiassa tehdään. Just näin. Eli kotikutsut, vieläkö niitä pidetään, niin mitäs me vastataan? Kyllä pidetään. Ja syitä oli monia. Ja tietysti sitten, jos ajatellaan ihan silleen business-mielessä, niin se paras mahdollinen myynti. Uskaltaisiko minä kysyä sinulta semmoisen, että onko jäänyt vuosien varrelta mieleen, mikä olisi semmoinen, tai missä pyörii semmoiset sun niin kuin parhaat myynnit ihan kotikutsuilla, että jos siellä nyt on vaikka ollut joku 4-5 leidiä, niin paljonko siellä tuotteita ostetaan yhdessä parin tunnin? Mitä sulla menee aikaa? Pari tuntia, 1,5 tuntia, 2? No 1,5 tuntia nykyään, että kyllä minä ajattelen, että aika on rahaa myös heillä, niin sitten haluan pitää sen napakkana. Ja sen jälkeen sitten, jos haluavat jäädä vielä istua ja viettää iltaa tai päiväkahvia sinne, niin saa toki jäädä. Mutta napakasti pidetään tämä tilaisuus. Ja minulla on yleensä reilu 100 keskiostos, mutta olen joskus ollut kyllä pitämässä sellaisia ihaniakin kutsuja, että on ollut lähemmäs 200 jokaisen ostot ja vähän ylikin. Että kyllä se pikkusen riippuu porukastakin, mutta toki se juurikin se, että siinä vieressä oleva kaveri sanoo, että miekin käytän yövoidetta. Just tällainen kaveriporukan ohjeistus kyllä kanssa. Joo. Niin, eli hyvä lykys yli 1 000 euroa tai näin, niin kyllä. siinä 1,5 parin tunnin aikana. Aika kiva. Kyllä se silloin kannattaa. Siksi niitä kyllä kannattaa pitää. Ja asiakkaat tykkää, niin mikä siinä? Kiitos Susanna vierailusta. Sano, mitä olit sanomassa vielä? Niin, ja itsekin tykkään. Just näin, niin. Se on ehkä rennoin ja vähiten työltä tuntuva tapa, kun vierailee jonkun kotona ja saa kahvitella sen porukan kanssa ja siinä sitten vaan pidetään hauskaa ja samalla tehdään töitä, niin se on ehkä vähiten työltä tuntuva työmuoto, voisiko sitä nyt niin sanoa? Aivan totta. Kiitos, kun sain tulla mukaan. Ihana, kun olet ollut vieraana. Seuraavaan kertaan taas. Moikka! Hei. Moi moi!